alku lähenee ja ollaan tässä Go-Expo-messuilla perhokalastusmaajoukkueen kanssa Espoon perhokalastajan ständeillä. Käytetään vähän ennakkofiilisiä, kun mitä messuilta löytyy. Nyt käydään läpi nopeasti yksi viime aikojen kovin kisaperho ja sen valmistaminen. Ei voida ehkä puhua sidonnasta. Hanakin jigikoukku. Voitetaan siihen kuula. Otetaan tää meidän materiaali. Tippa pikaliimaa. Perho on valmis. Täällä on kaiken näköistä hauskaa, kannattaa tulla paikalle. Esimerkiksi kuiskimaan tämmöisellä Vision Fest. How can you say you love someone else?